On lunta tulvillaan ja raikas talvisää. Nyt on kesäkuu. Siihen loppu laulu. Oikeesti et enempää pystynyt keksiä. Mä olisin varmaan pystynyt. Se, to be fair, se olisi toiminut paljon paremmin, jos mä olisin yrittänyt englanniksi. Silloin mä olisin saanut sen toimimaan, mutta suomeksi mun loppu sanat kesken. Takatalvi on. No niin, mä olen päättänyt laulun. Tervehdys kaikille. Minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Platinum Randomizer Kombolokke-haasteen pariin. Nauhoitamme kesällä ja täällä on talvi. Tässä paikassa on aina talvi. Tämä ydinlistä. Heti vaihdetaan lämpimään aikaa vuodesta ja täällä onkin chillin viileää. As always. I mean, to be fair, mulla on kaulahuivi, so... No, niin. Kyllä täällä pärjää. Kyllä täällä tarkenee. Viime kerralla, en nyt muista ihan tarkalleen mitä tehtiin, mutta siitä on 3 kuukautta aikaa. Ja me tultiin tänne. Me tultiin tänne lumiselle seudulle. Ehkä me käytiin... Olisiko se niin, että me haastettiin niitä rikkaita mukuloita siellä järvellä, jos se ihan väärin muista. Joo, niin se... villi veikkaus. Me tapeltiin Team Galacticia vastaan, me mentiin luolan läpi, joku kuoli, me panikoitiin, and we're here. Koska toi joku kuoli on ollut standardi. Itse asiassa kukaan ei kuollut. Kaikki nämä ovat tässä edelleen elossa. We need to fix that. We need to fix that. What? Nothing. Täytyy päästä Snowpoint Cityin. Siellä on jääsali odottamassa. Oh god, housun mussuttajat ovat täällä taas. Jep, Linoon. Että voit tuolla hakemaan pöksyjä, niin minä tarvitsen niitä täällä pakkashäällä. Moldbreaker. Haa. Also, mä en edes muistanut, että Moldbreaker oli Gen 4 juttu. Mä muistan, että se oli vasta Gen 5. Se oli ton Rampardosin ability, niin sen takia se on tossa genessä. Joo. Ikin käyttänyt Rampardosta, minkä takia mä en varmaan muista, että se oli olemassa jo. Joo, siis se oli... Mun ajatuksella se on aina vaan Excadrillin kyky. Mut siis oliko se silleen, että pariton luku oli Rampardos ja jos oli parillinen, se oli Sheldon Platinumissa. Kun Brilliant Diamond ja Shining Pearlissa, Granidosta saa Brilliant Diamondissa ja Sheldonissa saa, Sheldonia saa Shining Pearlissa. Se meni niin päin. Alright. Tuntuu hämmentävältä kuulla tätä perustrainer-teemejä DS-llä, kun se on tottunut kuulemaan Brilliant Diamondissa ja Shining Pearlissa niin monta kertaa. Nyt tulee nää retrobiisit, ne on taas ihan silleen, wait what? Hetkinen. I've done this before. Mietin niitä, jotka on pelannut alkuperäistä Redia ja Bluuta, ja sitten niillä on ollut Fire Red, jossa on uudet biisit, ja sitten niillä on Let's Go Pikachu ja Eevee, jossa on taas uudet biisit. Yep. Imagine that. Mhm. Me ollaan tarpeeksi panoja, että me oltais periaatteessa voitu tehdä niin, mutta mä en... Mun ekat, mitä mä pelasin, oli Gen 2, so... Minun ensimmäinen oli käytännössä Red Gameboylla, mutta siis virallisesti omistaman oli Platinum. Mm. Ja Platinum oli ensimmäinen, mikä meni siis läpi. Niin, jos ei me sitä viime kerralla ole puhuttu, niin Scarlet ja Violet, 9. sukupolvi, is coming. Ja ehkä me mainittiin, että se on tulossa, koska musta tuntuu, että me puhuttiin jotain niistä startereista, ehkä. Joo. Ja nyt sinne on tullut meidän maskottilegendaariset, nämä Koraidon ja Miraidon. Muistutas mulle, kumpi oli kumpi? Kumpi oli Tekno? Tekno oli Miraidon ja Koraidon oli se vähän ikkarin näköinen. Okei. Okay. In 5 minutes I'm gonna call them the red one and the blue one, so... Ja sitten siellä samassa trailerissa näytettiin meille myös, että siellä on 3 uutta Pokemonia myöskin tullut. Sieltä tuli semmoinen sähköotus nimeltä Pavmi, semmoinen pieni oliivi nimeltä Smoliv ja sitten semmoinen pieni possu nimeltä Lechonk. Lechonk on jostain syystä ihan paras juttu, koska... Niin, siis pikku possu, siis ihan oikeesti. Lechonk on the best Pokemon ever. Vaikka meillä on jo muitakin possuja, sorry, Spoink ja Krampig ja... Big Knight. On varmasti muita. Big Knight. Yeah. Sun muut. Et niinku ja 2 professoria, Sada ja Turo. I like Sada.
Mahdollisesti siksi, että ensimmäinen juttu, minkä mä ikinä näin siitä, oli oikeastaan webkomikki. Ei se ole itse traileri, koska mä en katsonut sitä traileria silloin heti, kun se tuli. Ja sit kun mä näin sen webkomikin, jossa Sada oli, to quote, nelinkontin ja sillä oli olla chonk suussaan. Oh no. Oli sille, et, oh. Rule 34, oh no! se ei ollut niinku Rule 34, mutta se oli enemmän niinku vaan I'm going to eat this pig right now, and I'm like, what the fuck? Mitä mä missasin? What did I miss? Mut joo. Turo löytyy Violet-versiosta, koska tulevaisuus, nimihän tulee sanasta Futuro. Ja Sada on sitten ton Scarletin professori. Ja Sadahan tulee menneisyydestä. Pasada, yeah. Past. Sinänsä se menneisyys estetiikki kiinnostaa mua enempi, joskin legendaarisista mä ehkä enempi tykkään sen sinisen ulkonäöstä. Joo, eli I predicted correctly, mä unohdin sen nimen heti. Mut joo, mä itekin tykkään kans tosta, mikä tää on tää, Miraidonista, ja Violet-versio on se, minkä minä itse ostan, että tuota. Ja tässä Pokemon-pelissä siis tosiaankin täysin open world, ja salijohtajat voi mennä haluamassa järjestyksessä. Mä en tiedä, missä kohtaa mä tuun hommaamaan sen pelin, koska pitää nyt katsoa, tässä on muitakin pelejä tulossa, jotka kiinnostaa Xenoblade 3. Mut joo. Yep. Niin pitää katsoa, milloin mä pääsen siihen, mutta open world, että voi mennä niihin saleihin missä järjestyksessä vaan, tuntuu niin loogiselta, että se olisi pitänyt olla niin jo kauan sitten. Mutta mä ymmärrän, miksei se ollut niin, mutta siistiä, että se viimeinkin toteutuu. Yep. Ninetales, meinas kädestä. Mä muistan, että mä oon pelannut Gene 2:sta häkin, jonka nimeä mä en nyt muista, joka on ohjelmoitu sillä tavalla, että sä voit mennä alueille missä järjestyksessä vaan. Ja se skaalaa jokaisen alueen trainerit ja myöskin gymleaderit aina sen mukaan, että kuinka monta patkea sulla on. Jep. Mikä oli tosi hieno ajatus. Siinä oli myöskin paljon enempi starttereita. Yeah, se oli hyvä hakki, mutta mä en nyt muista sen nimeä ulkoa. From Hacks. Mun mielestä se on ihan tosi kiva, että päästään vetämään salijohtajat omassa järkessä ja toi skaalaussysteemi sitten tietenkin on mukana. Olisi nyt aika tyhmää. Jää, yeah, I mean, jos ei olisi, niin silloin se olisi sama lukita. Mut järkevästihän ne varmaan sit menee, ja mä tästä tiedän, haluatko ne pitää ne samat movesetit, mitä niillä on. Vai muuttuuko ne sit aina sen mukaan, että kuinka monessa järjestyksessä vedät tämän salin? Oletettavasti se katsoo, että silloin kun sä oot tässä joko näin monta pätkiä tai tässä level-haarukassa, niin se skaalaa Pokemonien määrät, movit, tasot. Mahdollisesti jopa myös sen, että kuinka fiksu se AI on, mikä olisi ihan kiva. Hmm. Kyllä, kyllä. Mutta se tietysti on asia erikseen. Also, don't you hate it, kun on niin paljon lunta, että sun pitää kahlata mahasi myöten siellä? Kyllä. Mutta kun viime päivänä Twitchissä ollaan oltu niin kovaa puhuttu minun mieltymyksestäni jäätä kohtaan, niin minä en saisi sanoa mitään pahaa siitä. Lumesta tai jäästä. Okay. Se olisi vastoin minun repertuariani. I mean, ottaen huomioon, että se on puolet sun nimestä, mä en ole yhtään yllättynyt, että sä tykkäät ehkä lumesta ja jäästä ja talvesta hieman enempi. Itse asiassa, että mä puhuinkin tästä yleisön kanssa, mun lempi tuon vuoden aika on itse asiassa kevät ja syksy. Ja syksystä haluan pointata se syksy, missä on niitä lehtiä, ei se ankea syksy. Siitä minä en pidä. ei se 9 kuukauden syksy, missä vaan sataa vettä ja on kylmä. Niin, se värikäs ja kaunis syksy, se on minun mieleeni. Okei. Ja kevät samasta syystä. Joo. Mm. Silloin on lämmin ja alkaa tulee lämmin silloin. Se on semmoinen välimaasto. Alkaa valoa tulla. Mulla on sinänsä outo suhde tähän nykyään, koska mä oon hyvin pitkälti sanonut aina, että mun suosikki on kesä, koska mä palelen kaikkina muina vuoden aikoina. Ja toi pitää vieläkin paikkaansa. Mutta vilukissa. Mä olen tosi lailla vilukissa. Mutta se käytännössä se, että silloin on lämmin, on se pääsy, miksi mä tykkään siitä ja osittain miltä paikat näyttää. Mutta nyt mä oon nykyään ruvennut kans ajattelemaan, että okei, toisaalta mä tykkään talvesta, koska nyt tänä talvena vai oliko se edellisenä, mä rupesin aktiivisesti käyttämään koko ajan kaulahuiveja. Ja mä älysin, hold on, this is really nice. Ja nyt kun on kesä,
on vähän liian kuuma tehdä sitä koko ajan. So, mulla onkin uusi ratkaisu, että okei, talvikin on ihan kiva, koska silloin ei ole märkää koko ajan. Ja niin kauan kun on paljon vaatteita, niin se kylmä ei varsinaisesti haittaa. And, you know, silloin kun se oikeasti paivautuu sataa lunta, niin se on ihan kivan näköistä. So, ironically, mun vastaus on ne kaksi, mitä sä et sanonut. Exact opposite. Mä oon semmonen välimaastoihminen, että täytyy olla sopivan lämmin ja sopivan kylmä, niin silloin on hyvä olla. Mm. Mä kyllä otan lämpimän mieluummin kuin kylmän. No siis vaan. Luonnollisesti. Yeah. Well, mä tunnen monta, jotka on eri mieltä, mutta se nyt on, you know, mielipidekysymys. Kyllä, kyllä. Also, me ruvettiin laittaa auringonpaiset tänne lumimyrskyyn. Kohta tää koko paikka sulaa. Näh. Ollaan niin pohjoisessa, niin ei se aurinko mitään tee. Sitä paitsi lumi heijastaa vähän auringon valoa, niin... Se on totta. Se on oikeastaan yksi juttu, mistä mä en tykkää talvessa. Jos pitää ajaa jonnekin, niin ihan sama mihin suuntaan sä katot. Oli se kohti taivasta tai kohti maata, ihan sokea. Jep. You go blind. Yep. Se on se valkoinen pinta. Tumma pinta puolestaan sit imee koko valonsa. Mm. Näin se toimii, tämä kaikki lajit, fysiikan lajit. Meidän Pokemon Let's Play, jossa pystyy oppimaan fysiikan laista. Tämä pelisarja on kaikkia fysiikan lakeja vastaan. Yleisestikin. Aha. Aika pitkälti. No, sähän... Tai no joo, en mä tiedä, halutaanko me aloittaa tästä ränttiä, mitä tapahtuisi oikeasti, jos säätila pystyisi muuttumaan niin näkisti, että voi sataa lunta, vettä tai paistaa aurinko kirkkaasti minä hetkenä hyvänsä. Olet tullut Suomeen. You have likely arrived to Finland or Europe. Suomen säätila on vaikea ennustaa tai ennakoida ylipäätään. Ja. Me ollaan niin kivassa sijainnissa maapallolla. Tervetuloa Suomeen, jossa sataa 9 kuukautta vuodesta. Oh. Ai Arska, oletko sinä kenties matkalla Snowboard Cityn? No, sinnehän minäkin olen matkalla. Käyttäisin flyta ja pääsin sinne heti, mutta minä kävelen koulutukseni vuoksi. Ei minulla ole mitään ongelmaa tämän kanssa. Olen tottunut kylmään ja kuljen täällä paljaan jaloin. Achoo! Ei tuolla mitään, Ullu. Ei mulla ole kylmä. Minä menen. Jaha, se on kuitenkin kyyhyttämässä siellä sentterillä. Viltti päällä sillä, että ei minulla mitään hätää ollut. Kyllä. I mean, avojalon lumessa kulkeminen on mukavaa hetkellisesti, jos sen jälkeen pääsee saunaan, eikä missään muussa kontekstissa. Just näin. Voi tulla pikkaisen kivulialta, voi tuntua. Ja nyt sataa vettä. Aha. Luostaan. Lämpöaallot. Säätila vaihtelee täällä lumiroutella. Kieltämättä. Kaikenlaista säätä. Mhm. Kohta sataa varmaan kissoja ja koiria. Siis, odotappa vaan, jos täältä tulee Sandstream vielä. Oh, se olisi ihan loistavaa. Suikkuun. Jos sulla on Sandstream, mä nauran. Ai, minä en. I'm not laughing. Come on, Suikkuun. Come on, Suikkuun. Hiakkamyrsky. Se voi käyttää Sandstormin. Se myös lasketaan. Jos se osaisi sen movin. Teki kyllä laittoman paljon tuo Brian. Se teki, se on... No siellä on vesi vähän auttamassa. Niin tuota... Yeah. Blue Jay on ehkä vähän tähän tilanteeseen niinku... Soveltuvampi yksilö. Jap. Kenties se pitää suolavedestä. Näin kyllä. Voi olla. No ehkä tämmöset, no perustuuhan tuo käytössä vähän tuohon sorsaan, ankkaan. Mutta kyllä ne suolaisissa vesissä, ihan, vähän suolaisissa vesissä ihan hyvin pärjää. Mutta en sit tiedä niin kun missään Keski-Euroopan niin kun tuolla Välimeressä, niin ei varmaan ihan hyvin pystyisi olemaan. Tai sitten mä en tiedä. Minä en ole tutkinut vesilintujen preferenssiä veden suolapitoisuuteen. Mutta olettaisin, että asia olisi näin. Hyvin mahdollista. En voi väittää olevani myöskään ekspertti. Tässä on niin paljon ollut näitä ekologisia juttuja tässä tarjottipella, niin tuota...
Pitää olla tietoinen joistain asioista tai ajatella syvällisiä. Nyt mä rupean tutkimaan tätä vesilintu suolavesijuttua. Hyvä, sulla on Google. Jop. Toisella osapuolella on hyvää tekemistä sillä aikaa, kun tämä yksi isän tänne painelee tällä Pokemon-maailmassa. Juoksut näitä samoja lumisia reittejä. Tämä samanlainen luminen reitti juostiin jo Brilliant Diamondin Nuzlockessa. Mm. Okei, okay. Tämä ei nyt ole ihan suoraan sellainen, mihin vastaa siihen kysymykseen, mutta on ihan hyvä aloitus. So, kaikki merilinnut... Paljon fossiileita täältä ainakin löytyy. Ruutiskaalla. Okei. Okay. Mutta niin, kaikki merilinnut pystyy juomaan merivettä, mutta niiden maksa toimii eri tavalla. Se ei ole vissiin niin tehokas kuin näiden nisäkkäiden. Ja niillä on silmissään jotkut erilliset ulokkeet, mistä ne saa sitä suolaa poistumaan kehostaan. So, ne pärjää suolavedenkin kanssa. Vesilinnut. Mm. Katsotaan erikseen vielä ankat, mutta mä luulen, että niitä on liian monta erilaista, että hän saisi. Ankat on aika laaja käsite. Yeah. Okei, sama juttu kuin muilla merilinnuilla, ainakin tämän ensimmäisen vastauksen mukaan. Kiitoksia. Alright. Tässä oli päivän opetus. Merilinnut voivat juoda suolavettä ja ne ulostaa sen Mr. Mime. No hei, Mr. Mime täällä pakkasessa. Siis nyt on pakko antaa ränttiä. Tämä Mr. Mime aiheutti sen verran päänvaivaa Brilliant Diamond Nuzlockessa tuolla striimeissä, että mulla on pysyvät kaunat tätä Pokemonia vastaan. Mitä siellä tapahtui? Mitä mä oon missannut? Sä oot missannut aika paljon. No juu. You don't really watch my livestream, mutta ihan kerron nyt ihan mitä on tapahtunut. Tää Mr. Mime on tappanut 2 Pokemonia multa siinä runissa. Wow. Ensimmäinen syy kaunaan oli se, että se murhas mun Raidonin sähkösalilla. Mä laitin, että sillä voi olla Thunderbolt, jotain Psychic iskui. Se vetää Energy Ballin taskustaan. Sitten, kun mä olin grindaamassa mun Pokemonia Pokemon liigaan, niin mun tiimissä oleva Roserade kuoli Undergroundissa olevan Mr. Mimen Psychic Crittiin. Täysistä helteistä. So Mr. Mime on ollut sulle iso ongelmatapaus. Yeah. Mut luen kiitos, liigassa sai köniin. Golemilta. Koston aika. Kyllä. Se meni vähän taittamaan lasia. By the way, sieltä tulee Entei. Entei. Enteilijä Entei. Mm. Enteilee pahaa. Se on joku huono enne. Tietäispä vaan. Also, se on rikas tyttö. Onko se sattumoisin osallisena Team Galacticin? Oletteko te osa niitä rikkaita lapsia ja sitä yhtä elämäänsä kyllästynyttä uimaria? Tai oikeastaan katkeraa uimaria. Katkeraa uimaria. Ah yes, paras jo. Ice Body Entei! Nyt on kyllä tekki! Wow. This is a tech. Ja miten se onnistui osumaan just siihen yhteen ainoaan paikkaan koko pelissä, jossa on jatkuva hail? Et tiedä. Sinä oot tämä randomizer. Mutta ihan kun sä olisit tätä tiennyt. Look, I am not the god of the numbers. I have no power here. No, sinä oot parempi niissä numberissa, kuin minä koskaan olisin. Cross chopper. Break his neck. Menet nuolemaan jotain muuta. Todennäköisesti lunta. Tässä tilanteessa. Lunta ei kannata syödä. Siis lapsena oli siis ihan niinku... Se oli the shit syödä lunta. Mhm. Mut sitten kun tajus, että niinku hetkinen... Lumi on jäätynyttä vettä, vesi muodostuu ylhäällä ilmoissa, ja tarvitsee vesipisara muodostuakseen semmosen tiivistymisytimen, joka on yleensä pienhiukkanen. Joka voi olla nokea tai pölyä tai mitä tahansa. Niin... Ei.
Saat pien hiukkasia kehoosi, jos syöt lunta. Älkää syökö sitä keltaista. Se ei oo mikään semmoinen special flavor, mitä saa niinkun... Special flavor lunta. Joo, sitä ei kannata siellä, sitä keltaista. Rule of thumb, älä syö mitään maasta, jos tiedä mitä se on. Pätee myös sieniin, eli kulkekaa siellä luonnossa sienikirjat kätessä. Kesällä nyt ei oo mitään sieniä, tai no on joitakin, olen kyllä nähnyt, mutta siis yleisesti ne ovat semmoisia syksyn otuksia, ne sienet. Otuksia. Otuksia. They are living creatures, ne on sieniä, fungus. I mean, technically speaking, yes, mutta... mut joo, sienet ei oo nyt tässä tähän vuoden aikaan. Marjat alkaa pikkuhiljaa olla ja hedelmät, mutta vain pikkuhiljaa. On mennä puutkin kukassa vielä. Dusknoir. Mä toivon, että sä tee mitään pahaa transsiin. Katsotaan mitä mieltä Dusknoir on. No sit laski special takia, että jos sä toi Shadowball. Spite. Nää, se on vaan tosi ärtsy. Ai, meidän mistboardit loppu. Yeah. Ne loppus. Se oli hyvin käytetty suoraan sanottuna Spite. Well done, Dusknoir. Ainut kerta ikinä, kun mä oon nähnyt Spitein toimivan kunnolla. Mut minulla on mustetta sinulla. Lasketaan sulta nyt lisää akkurasyökin vielä kaiken lisäksi. Shadow. Lasketaan vaan kaikki. Okei. Okay. Eläs, please. Easy. Haili ei tapa transsia. Nope. Safe switch. Mutta low healthissa ollaan. No, mitäs nytten? Spite. Dusknoir on niin siisti. Se on kyllä. Ja musta on kiva, että Dusklop sai kehityksen. To be fair. Joo, mutta Dusknoir silti jää kilpailuisessa aspektissa Dusklopsin jalkoihin. Eviolite. Mm-hmm. Jep, Eviolite on kova. Jep, ja Dusklops on ollut todella hyvä Pokemon. Siitä lähtien, kun Eviolite on annettu maailmalle, jep. Niin... Ja se sai kehityksen, koska ennen sitä se ei ollut niinkään hyvä, mutta... No ei. Sitten kun se saa Eviolitan, niin... You are in a world of pain when you're trying to kill that Dusklops. Jep. Mä muistan kyllä joskus vuonna Nakki ja Keppi, kun mä aloitin kilpailullisen, että mä näin joskus ne Eviolite Dusklopsia. Taisin kerran käyttää itsekin. Tämä on maailman tärkein kivi. Jaa, minkäköhän takia? Tietää. Jos et tiedä, niin täytyy olla aivan pihalla. Ihminen! Harvinainen näky! Kiitos kun käväisit! Lahja! Spell tag. No tuota ainakaan randomaisitettu. Jep. Kiitoksia tästä. Tässä ihminen, harvinainen näky, kirjaimellisesti talon vieressä iso tyyppi. Hän ei halunnut... ikkunat on lumessa. Ei voinut nähdä. No, siitä se selvästikin on kiinni. Oho, täällä vaihtui vuorokausi. Wow. Yhtäkkiä... It kind of looks demonic now, to be honest. Uh-oh. Nyt alkaa ne etsinnät. Yhden askeleen päässä olin. Marjoja! Mitä? Talvimarjastus. Huomenna 8, ja. Rock Climb. Tällä me tehdäänkin jotain. Jep. Rock Climb on sinänsä ihan siisti HM. Mä tykkäsin siitä, että... M34 Attack Order. No toihan voi olla... Hei, katsotaan ketkä kaikki voi kutsua amppareita. Kyllä, kyllä. Kun minä taistelin läpi tämän lumimyrskyn, tiputin HM:n. Jos minulla olisi vielä piiloliike nimeltä Rockline, minä pystyisin kiipeämään nää jyrkkiä kallioita. Mitäs tämä on nyt löytänyt kojeen? Olen luovuttanut sen, joten saat pitää sen. Ole hyvä, käytä sitä viisaasti. Annan sinulle tämän jääpuikkeli laatan. The rightful bearer of a plate draws from the plate it holds. Viisaita sanoja, en ymmärtänyt yhtään. Niinpä. Mutta okei, ketkä pystyy kutsumaan ampiaisia? Alright.
Kuka on se meidän B-summoner? Meillä on jo yksi, mutta... Mikäs TM se nyt oli? Eikö se ollut 30 jotain? Tuossa. Meni ohi. Attack Orderin osaa Vainaria. Okei. Vainaria. That's lame. Kuka muu ei. Mutta entäs kalliokiipeilijät? Kenessä on aineesta? Kuka on hyvä kiipeilemään kallioita? Routa ja Blue Jay. Okei. Routa voi lentää, so I fail to see the point. Blue Jay, no se on hyvin tehokas ankka. Teillä on jalat täällä. Miks tää te voi? Come on. Niillä on huono tasapaino, ei ne vaan osaa kiipeillä hyvin. Niin me osaa kiipeä kalliolla. Eikä osaa kiipeä puuhun. Ne osaa kiivetä mitään. En edes porotaita. Ihmeellistä, kun toi, täällä on nyt HM tässä pelissä ja BDSP:ssä vaan klikkaa tota Pokedge-appia ja valitset sieltä listasta sen käytä rockclimbia. Ja sit joku Bibarel tulee paikalle, että okei, let's climb. Jep, ajat on muuttunut. Times have changed. The Pokemon haven't. Oh shit! Toi saattaa sattua. Toi kyllä sattua. Onneksi me vaihdettiin. Jaik. Toi ei auta yhtään, että Haile lyö sitä ensimmäisenä. Jep. Mut Poppius ei varmasti elä sitä iskua. Oh crap! So nyt me toivotaan, että se käyttää jotain muuta. Okei, okay, olet tyhmä. Olet tyhmä. Okei. Okay. Nope. No! Here we go again. Routa suuttuu. Routa is actually my IRL friend. So, I'm very sorry. Situaatio oli huono. Jep. The shit was bad. Ja saattaa huonontua entisestään, koska... Yeah, I mean... Okei, okay, me ollaan nopeampia, mutta mä en usko, että tää one-shottaa sitä. Joo, ei mäkään usko. Tappa se. Okei. Okay. Tosta helteistä sentään. No se on jotain. Mut ei oo... En usko, että olis täysistä mennyt, so... Jep. Ai ai. Well, nyt tarvitaan uusi korvike sitten Poppiukselle. Uusi mies. Jep. Tai sukupuoleeton otus. Whatever is Poppius preference. No, katsotaan mitä meillä löytyy laatikosta. Hyper voice. Okei, okay. Cubone huutaa. Ei ole yllätys. On pieni lapsi, kaipaa mutsia. Jep. Rock smash! Mulla on ikuisesti takertunut päähäni, aina kun mä ajattelen vauvan itkua, niin joka mitä mä ajattelen on Yoshi's Islandissa Baby Marion ääni, koska mä pelasin sitä peliä lapsena, niin se on niin kuin joku Vietnam flashback ääni mulle. Voin ymmärtää. Ei. Lisää moria. Lievittämään tuskaani. Mun pitää reachaa tonne Sanktuaryyn mökkiin. Alright. Matkalla on vielä joitain esteitä. Näin niitä kaikkia tarvitse hakata. Jep. Luojan kiitos. Can fight them later. Ja koska toi liikkuu vähän epätavallisesti toi hiihtäjä, niin musta tuntuu, että se oli jo haastettu. Kouluttaja. Tässä meni, voi olla. Tässä samalla kun höpöteltiin kaiken maailman asioita, niin sinne tuli hakattua yhtä sun toista ottelijaa, niin katoaa käsitys siitä, että no kenes mä nyt hakkasin täältä vai ketä mä jätin? Ja koska toi on laaja alue, jossa paikat näyttää sun kohtuu samalta, se on vähän vaikea pitää kartalla. Noin. No jatketaanko me Snowpointtiin, kun vaihdellaan tiimiä, koska ees takaisin juoksussa vielä menee aikaa. Ajantajusta puheen ollen mä en, me ollaan kohta jo kuvattu puolituntinen. No sä nyt selkeesti haluut Linune olla encounteri täältä ja sä olit ensimmäinen, niin... Join the gang. Jos selvit Rocksmashista, niin saat tulla mukaan.
onneksi olkoon, jos elät, saat liittyä mukaan. Refresh! Kiva, että haluat pitää huolta itsestäsi. Getting some refreshments. Onkohan mulla tota... Kyllähän minulta palloja löytyy. Arskas got some balls. Kyllä. Näin. Alright, se ei ollut vaikeaa. Linuune. Onko hänestä hyötyä? Mold Breaker oli ability, mutta täällä saattoi olla joku toinenkin. It charges prey at speeds over 60 miles per hour. However, because it can only run straight, it often fails. Fails what? Fails to catch its target. Okei, no mikäs tämä nyt on sitten nimeltään? Hand Thief 2.0. Mahtuuks? Se ei varmaan mahu. Se ei varmaan mahu. Hetkinen, mitkäs... Jos sillä on aivan loistava nimi tälle, niin sitten mennään. I mean, jos sä haluat kirjoittaa sen Pant Thief välilyönnillä, se mahtuu kokonaan. Onko tämä aivan loistava nimi? Ei, mutta you know... Vanhoja meemejä kunnioittaen. Let's keep up our legacy stupid jokes. Yes. Koska, that's what I'm good at. Koska läpi pelaamisen urani päättyy, niin meidän täytyy lopettaa korkealla hyvillä vitseillä. Laitetaanko siihen vielä se 2? Laitetaan. Koska meillä on tilaa. Joo, Pant Thief 2. Oh jee, nyt on hyvä nimi. Let's go. Nyt sitten suuntana on pohjoinen. Eikä etelä, eikä länsi. Eikä myöskään itä. Joten tässä samalla, kun vaellan eteenpäin turvallisempaan paikkaan, niin me haluamme kiittää teitä tästä tämänkertaisesta episodista. Seuraavassa episodissa mennään seuraavalle salille. Otetaan poppiukselle joku kaveri ton XP-sharein varaan, ja koitetaan selvitä meidän muilla tiimijäsenillä sitten jääsalin koettelemuksista taidon. Eihän se ole edes jääsali, siellä on jotain muuta kuin jääpokemoneja, mutta... Nähkäämme ensi kerralla jännittävässä Pokemon Platinum-episodissa, joten se on meidän puolesta. Mor, Jens. Yes.